Wow, mikä valtava lahje. Mitä on piilotettu näin isoon laatikkoon? Katsotaanpa. Vau, se on nukkekoti ja siinä on rikas puoli ja köyhä puoli. Quack! Mitä limaa tuo on? Meidän täytyy pestä talo kiireesti. Käytän saippua kuplapistoolia. Se on jopa hauskaa. Jee! Katso tuota! Mahtavaa! Nyt koko taloni on vahdonpeitossa. Kuinka hauskalta se näyttää? Tykkään siitä. Mitä olet tehnyt? Hiukseni, ne ovat vahdonpeitossa. Nyt hovimestari vie se pois. Se on valmis. Vau! Ei voi olla totta! Kaikki vahto lähtee pois! Vau! Mutta talo on puhdas hienoa. Taloni näyttää niin tyhjältä ja tavalliselta. Vau! Se on loistava idea, Nukke! Maalataan talo tusseilla. Juuri noin. Kirjoitetaan tähän Brods-merkki. Ja lisää siihen huulia ja paljon erilaisia yksityiskohtia seinieni päälle. Siistiä! Todella kirkas. Ja minun nukkeni pitää siitä. Mutta mitä minun pitäisi tehdä katolla? Odota. Tiedän. Koristelen sen paperikukilla. Kuinka kauniita ja kirkkaita ne ovatkaan. Pidän todella näistä kukista. Vau! Molly, mitä keksit? No, minäkin keksin hienon koristeluvaihtoehdon. Minulla on kultaisia sydämiä. Lisätään ne taloon. Nyt anna minulle lempikarkkini. Kyllä, Ferrero Rocher. Rakastan tätä karkkia. Se on niin herkullista. Täydellistä. Tarvitsemme käärepaperia. Sam, miksi istut vain siinä? Lisää nyt kultafoliota talon katolle. Juuri noin. Juuri sellainen kuin kuvittelin. Ja nukkeni pitää siitä myös. Lisätään nyt tänne parveke. Kyllä, juuri siinä. Ja liukumäki. Nyt nukkekoti ulkopuolelta on täysin valmis. Kyllä, näyttää hienolta. Ja jokaisella meistä on liukumäki. Kuinka siistiä. Se on niin hauskaa. Ja nyt tässä aiomme liukua pois. Lisätään ikkuna juuri tähän. Täydellinen kehys. Kyllä, minun on paljon parempi. Minun nukkeni haluaa uima-altaan. Ei ongelmaa. Se on helppoa. Korjataan se heti. Ei tuo. Mitä muuta on? Ai niin, juuri sitä tarvitsen. Täytä vedellä. Ja lisätään joitakin leluja. Laitetaan palmu tänne ja lepotuolisen viereen. Nyt nukkeni voi rentoutua altaassa ja grillata. Kyllä. Täydellistä. Vau, kuka siellä ui? Vau, nämä ovat minun nukkeni ystäviä. Katso tuota. He ajavat suoraan tänne. Hei, uudet vieraat. He tulivat grillaamaan ja uimaan kultaisessa altaassa yhdessä. Mikä upea elämä. Voi kyllä. Mikä voisi olla parempaa? Odota, mitä Emily Nukke tekee täällä. Ei, häntä ei kutsuttu. Sam, vie hänet pois heti. Totta kai, neiti Molly. Älä vain liiku, Nukke. Aion ottaa sinut nyt. Käteni. Hän puri minua. Se sattuu niin paljon. Ei. Hyvin tehty. Nukkeni. Hän sai ansionsa mukaan. Oi, odota. Minulla on idea. Tehdään skeittipuisto pahvista. Sinä rakastat skeittausta. Tiedän sen. Siitä tulee niin hauskaa. Nyt näytä minulle temppuja, Nukke. Mennä. Niin siistiä. Katso,
Jopa Mollin nuken ystävät tulivat tänne. Älä huoli, nukkeni. He ovat huonoja ystäviä, jos he lähtivät rikkaasta ylellisestä elämästä niin helposti tämän köyhän tytön luo. Vaikka hänen skeittipuistonsa näyttääkin hyvältä. Se todellakin tekee niin. Tähän tulee makuuhuone. Laitamme maton juuri tuohon. Ensin tilaamme kaiken tarvittavan. Tässä. Sam, odotan. Oi kyllä. Sam toimii oikein hyvin kolmiulotteisen tulostimen kanssa. Ja tässä se on. Tilaukseni. Laitetaan tämä täydellinen kultainen WC-istuin juuri tähän. Lisätään kylpyamme. Ja tietenkin täytämme sen kullalla. Sitten laitamme pesualtaan juuri tuohon. Tähän laitamme maton. Kello. Ja laitamme kaikki tarvikkeet juuri sinne. Älä unohda toilettipöytää ja lisää kaikki meikit ja hajuvedet. Sam? Kyllä. Tässä on täydellinen sänkyni täydelliselle nukelleni. Laitetaan se juuri tuohon. Nyt nukellani on oma makuuhuone. Katso, näyttää upealta. Juuri sellaiselta kuin hän haluaa. Mitä sanot siitä, nukke? Luulen, että nukkeni on erittäin rentoutunut ja tyytyväinen. Minä myös. Entä sinä, Emily? Iso juttu. Tein maton pahvista. Hyllyt ovat myös pahvista ja nyt aion leikata kasveja pahvista. Kaikki voidaan tehdä pahvista. Siitä tuli hieno pöytä ja tuoli myös. Katso näitä kasveja myös. Mahtavaa! Meillä on jopa koristeita. Katso, vähän meikkejä. Nyt laitamme kirjahyllyn juuri tuohon. Ja toinen kasvi. Tänne aion laittaa kauniin suihkun, WC:n ja tietenkin pesualtaan. Ja ainoa jäljellä oleva asia on sänky. Kas näin? Nyt lisäämme paperista tehdyt lakanat. Ja minun nukkeni pitää huoneestaan. Katso hänen iloista ilmettään. Pidätkö kaikesta, nukke? Siistiä. Luetaan kirjoja ja levätään. Teimme hyvää työtä, eikö niin? Löysin täydellisen kultaisen verhon. Se näyttää upealta. Sam, ripusta se juuri tuohon. Tähän pitää pystyttää lava. Ja keskellä on valtaistuin. Ja orkesteri ja juomapyramidi pitäisi olla sivuilla. Oi, kyllä. Wow, tarvitsen Fantan. Nopeasti. Kiitos. Täytetään lasimme lipsalla. Kuinka kaunista. Nyt nukkeni voi järjestää sosiaalisia tapahtumia täällä. Ystävät soittavat soittimia ja juovat kokteileja. Ai niin. Mahtavaa. Heillä on niin hauskaa. Miksi on niin iso, kirkas valo? Onko se myös Emilyin? Tein kokonaisen klubin nukelleni. Siellä on valomusiikkia ja jopa oma cocktailbaari. Pidetään hauskaa. Vau, kyllä. Mahtavaa. Wow. Asusi on täydellinen. Nyt olemme samassa tyylissä. Mahtavaa. Pidetään hauskaa. Odota hetki, Sam. Minun täytyy vaihtaa vaatteeni myös. Heti nyt. Hienoa. Kuinka kaunista, kiitos. Nyt mennään Emilyn luo. Hei, Emily, voiko nukkeni pitää hauskaa sinun nukkenasi kanssa? Tietysti, Molly. Tanssitaan yhdessä. Se on niin hauskaa. Mahtavaa.
Siitä tuli hieno. Nukkekodistamme tuli kirkas ja erittäin ainutlaatuinen. Rakastan sitä. Teimme parhaamme. Tytöt, mikä se on? Voimmeko mekin pitää hauskaa? Joo, siistiä. Piditkö videostamme? Sitten paina tykkäysnappia ja tilaa kanavamme. Nähdään myöhemmin.